Ja Tinni, nopea kertaus, mitä on tapahtunut, missä ollaan, mitä tehdään? Tällä hetkellä me ollaan sitten lähdetty sinne taas vähän opettelemaan käytöstapoja sinne mettään ja katsoa pään päällä. Ja siellä on Juhani kertonut erottisia tarinoita muille Turun tytöistä ja nyt siellä herätään sitten uuteen päivään. Hyvä. Justiinsa näin, jes. Ja tota noin, niin ollaan siellä mehtässä ja tota noin, niin testoja on, kun ollaan kerrottu vähän tuhmia tarinoita Turun tytöistä. Ja tota, sitten Simeoni näkee siellä metsässä. Muistatteko, ketä meillä oli mukana siellä mehtässä? Kissa, kana, koira ja heppa. Joku silmäpuoli hevonen. Joo, ja kukko, justiinsa näin. Ja Simeoni näkee sitten metsässä loistavan valopilkun ja pelästyttää koko porukan, joka pelkää nyt sitten peikon tai kummituksen vaanivan heitä, että pikkusen ollaan niin kuin viri-virittyyttöjät osastoa. Kysymys. No kysy. Onko alkoholilla osuutta, onko siellä kipotettu? No ei mainita tässä, mutta aika viinaan meneviä kundeja nämä on, se selviää tuossa vähän myöhemmin, niin todennäköisesti on kipoteltu. Jokainen nyt sitten ottaa nuotiosta yhden kekäleen ja heittää sitten tätä kummitusta sillä kekäleellä. Ja sitten selviääkin, että tämä kummitus kautta peikko onkin se heidän oma yksi silmäinen valkonsa, eli tämä hevonen. Onko sillä sen kekälle tulituksen jälkeen enää toistakaan silmä? Ei ole kummaakaan silmä, että se on nyt ihan sokea. Okei, kun Andrea Bocelli. Mutta tota, sitten levolle. Sitten on kaikki taas hyvin. Impivaran Pirtti on nyt sitten valmistunut. Kevät on kääntynyt kesää ja veljekset on ahertanut sitten koko kesän. Nyt on komea talo, joka toimii myös saunana ja on valmis miesten asua. Ja on myöskin metsästänyt ahkerasti, joten varastot on täynnä nyt sitten ruokaa. Vaikuttaa hyvältä. Joo, kesä kääntyy sitten talveen ja jouluiltana lämmitetään Pirtin kiuas ja veljekset lyhtyy sitten viettämään iloista joulua syöden, juoden ja saunoen, että kyllä siellä muki maistuu sielläkin. No Juhani siinä kännipäissä sitten haastaa veljeksiä painimaan, Tuomas voittaa hänet helposti, Aapo ymmärtää hävitä vanhemmalle veljelle ja Timo on sitten kova vastus ja Juhani Juho kasvaa ja testot. Eero laulaa Juhani ja irvistelevän laulu ja meno yltyy yhä hurjemmaksi, että tässä on niin ratiritirallaa sitten. Ja samassa syttyy sitten talo palamaan. Eikä taas. Kyllä. Tuli etenee nopeasti ja veljekset huomaa pian, että nyt on laavon jaloin pelkissä paidoissa keskellä tätä impivaramehtää. Että nyt on pakko lähteä ja äkkiä juoksemaan sinne Jukolan taloa kohti. Ja kylmä on matka. Sudetkin uhkaa siellä, mutta lopulta sitten huonossa kunnossa toki ja järkyttyneenä, mutta pääsevät sinne Jukolaan. No se ei ollut 10 vuoden reissu, se oli vuoden reissu. Just näin. No uusi kevät, veljekset ryhtyy taas rakentaa uutta pirttiä sinne Impivaaraan ja entistä johonpi pirtti sitten valmistuu ja veljekset ryhtyy taas sitten metsästämään. Ja joskus iltaisin pirtissä vierailee mieluinen vieras, oikein niin kuin OG Boyssi, Testo Timo, Taula Matti, joka kertoilee laajasti omista huikeista metsästyskokemuksistaan. Okay. Ja Taulamatin OG Testo Boysin värikkäät kertomukset loppuu aina toteamukseen, sitten me ryypättiin. No niin. Varmaan vähän värikynää näissä tarinoissa, mutta ne on hyviä tarinoita. Joo, ja aina on ryypätty. Ja tästä veljekset saataisiin niinku boys. Testot nousumaan ja he lähtee kans karhunmetsästykselle sitten, koska tarinat on niin hyviä. Ja hei, Nalle saadaankin kaadetuksi täpärästi juuri ennen kuin se ehtii käydä sitten Timoon kiinni. Joo. Ilo loppuu lyhyen, koska metsästä rynnistää veljeksiä kohti 7 viertola härkää. Aha. No aikamoinen temmellys ja flydis ja härät saadaan tapetuksi ja hip hip hurraa me selvittiin. Eipä selvittykään, koska sieltä tulee 33 muuta härkää sieltä, että nyt lähtee teillä nimittäin lakki, koska te tapoitte meistä 7. Yes. No nyt ei auta kuin paeta, ja mikä heidät pelastaa, muistatteko, mihin he kiipesivät? Vuorelle. Puuhun. Ei, vaan suuren hiidenkiven päälle hönöt. Aha. Ja sinne he pääsivät sitten kiipeämään, ja he ovat siellä turvas, mutta härkälauma on siinä ympärillä koko ajan vahtivat, että he ei pääse sieltä ajaksi. Ja tota, veljekset on sitten 4. päivää siellä hiidenkivellä nälkäsinä, härkiä ympäröinä. Mitä on kuitenkin onnistuttu ottaa mukaan siinä hädässä? Viinaa. Prenkkua nimenomaan. Yes. Lauri juo viinaa ja alkaa sättiä sitä veljeen. Siinä on hiidenkivellä. Aina. Päätetään, että se joka ei juhania tottele, niin heitetään härkiä eteen ja sitten se on harhautus ja muut pääsee. Kova ajatus. Muut pääsee sitten karkuun ja Lauri pitää tämmöisen pilasarnaa oikein niin kuin uhittelee vielä, että hänelle ei nyt yhtään. Ja hän paradioi siinä sitten tämmöisiä kirkollisia menoja. Joo. Nyt on vähällä, ettei Tuomas sitten sysää Lauria oikein kunnolla sieltä alas. No lopulta tappelu päättyy, Lauri sammuu lamput, yhtäkkiä Timo keksii. Tämä ehkä kertoo ehkä niin kuin jurrin tasosta, kohtaa yhtäkkiä 4 päivän jälkeen Timppa keksii, että hei, by the way, meillähän on nämä kiväärit vielä täällä.
Että me voidaan näin sittenkin ampua nämä äärät. Ei mitään. Näitä huomannut? Mä on tällä tussattaa. No niin. Kyllä. Dramaattisen paukuttelun jälkeen velikset pääsee vihdoin paistamaan nuotilla härän lihaa. Että kaikki laitettiin kylmäksi. Okei. Okay. No. Ratkes. No joo, periaatteessa ratkes, mutta sitten tulee Virtola herra. Nämä oli siis Virtola härki, sitten tulee niin. Virtola herra. Härki omista tulee paikalle katsoa tätä teurastusta ja pyörittelee päätä. Tämä nyt ei mene ihan kaikkein taiteen säätöjen mukaan. No. Veljeksen riittää nyt sitten lihaa, koska ne on tappanut monta, 33 plus 7, 40 härkää. Joo. Ja nyt ne päättää, että he tarvitsee myös liikuntaa, koska härkää on, niin pakko liikkua myöskin. Mm-hmm. Ja pojat päättää lyödä kurraa, eli... Jotain pesäpallon alkeissa. Se on niin kuin pelata kiekkoa. Aha. Joo. Okay. Jaetaan joukkuet, toiseen jengiin tulee Juhani, Simeoni ja Timo ja toisesta Tuomas, Aapo ja Eero. Ja sovitaan, että häviävällä joukkueella määrätään rangaistus. Oikein tämmönen syömiskilpailu. Että häviävä jengi, niin te syötte illalla niin 10 naulaa, eli se on tommonen reilu 4 kiloa per napa sitä härkää. Okay. Eli nyt pelataan lätkä ja häviäjät joutuu työntämään turvat täyteen härkää. Yes. Yes. Ja Lauri ei halua osallistua peliin, hän lähtee metsään tutkiin luonnon yksityiskohtiin. No, häviäjä joukkue, Juhani, Simeoni, Timo, he joutuu syömään valtavan määrän lihaa. Aamulla tulee taas lautamies Mäkelä, muistatte, kun Mäkelä kävi, miten hän kävi? Hän kävi siellä antaa noottia niin siitä. Niin se komentaa että... niitä. Niin, hän kävi antaa noottia ja sitten hän siitä vähän pahastu, kun hän oli lähettänyt niitä appivinkkuja sinne. Terveisiä, yes. Joo. Niin hän tulee sinne ja hän haluaa nyt sitten käräjille nämä pojat näistä härkien tappamisesta. Okei, eli nyt joutuu ihan raastumaan. Joo, ja käy ilmi, että myös Robasti on vaatimassa poikia tilille ja sitä varten pitää on tulossa 50 kasakkaa panemaan Jukolan poikia. Juuri jäi kasakka. Ai mitä? Mikä on kasakka? Siis 50 kasakkaa on tulossa. Onko ne jotain tämmöisiä sotilaita? Niin, tämmöisiä ratsusotilaita, joo. Niitä on tulossa 50. Okei, niin nyt on sitten aika paha vastus. Jo joo, siellä. Sen verran sanoin, että tasa-uutis tulee joskus puolelta, mutta juu, pakko tämä päästä loppuun. Joo, no ne. No, pojat jää funtsiin siinä, että miten nämä härät nyt sitten korvataan. Ja Aapon idea on ehdottaa, että he ryhtyy tämmöiseksi viljelijöiksi ja viljalla maksetaan. Ja sitten tämä Virtola isä sanoo, että tämä on ihan jees. Ja 5 päivää tehdään duunia, 3 päivää levätään, sen jälkeen lähdetään metsälle, saadaan muun muassa ilves, sen jälkeen poltetaan kaski. Ja lopulta sitten tuli karkaa taas, kun kaskea poltetaan ja on riisuttava housut. Ja sitten miten ne opii? On testosta. Joo. Tuli palaa, pidä housut pois. Juhani kerros turunnaista. Ja kaikki aikojen pois. Joo. No sitten tämä on saatu niinku valmiiksi. Viljat saadaan sinne Virtalaiselle. Me ollaan nyt niinku, me ollaan okei. Okay. Yes. No, sitten alkaa viinan poltto. Alkaa päiväkausia kestävä juopottelu. Ainoa, joka kiertäytyy viinasta, on Lauri. Lauri on kyllä erilainen nuori. Niin on. Ei naisia, ei lätkää, ei mitään. Se on, mutta se on hyvä, että siellä on joku tommonen, niin kuin, hänestä ehkä tuli jotain sitten. Joo. Mikkelin päivän lähestyessä Simeoni ja Eero lähetetään hevosrattailla Hämeenlinnaan hankkimaan lisää viinaa, rommia, pulloolutta, nahkia ja sitten vähän ruokaakin siljää niin, pulloa. Joo. No lopulta he palaa sieltä tyhjiin käsiin ja hirveässä darrassa. Vastaanotto pelottaa niin paljon, että Simeoni, että mä voin mennä kotiin, mulla on ihan hirveä darra. Ihan kauhean darra, mä menen himaan, mä lähden metsään. Aha. Eero, joka meni ainoana himaan, hän saa kunnon selkäsaunan. Sitten kun Simeoni ei ole kuullut päiväkausiin, niin nämä kaikki broidit hätääntyy ja lähtee sitten etsiä häntä. No se, hänet löydetään, mutta hän on ottanut jotkut ihan ihme tripit, nimittäin hän on kuulemma nähnyt pikkuukkoja ja kertoo tavanensa itse Satanan, joka kanssa hän on mennyt torniin ja sieltä hän on sitten nähnyt koko maailman, Englannin, Turkin ja Pariisin ja kaikki. Aika höyrynen. Joo. No veljekset pelästyy nyt tämmöisiä tarinoita ja päättää heti seuraavana päivänä lähteä nyt sitten kirkkoon. Joo. Siellä kadutaan sitten syntejä. Ja viinapannu hävitetään. Selvä. Joo. Yhteistuumi. Joo. Matkalla kirkkoon veljekset vetää taas hirveet tujut. Koska... Justa se viinapannu. No joo, mutta kun jännittää mennä sinne kirkkoon. Joo. Siellä on meneillään sitten huutokauppa ja käy ilmi, että veljekset on seonnut viikon päivissä, että ei ollutkaan sunnuntai, kun nyt onkin maanantai. No, ja ketä sinne ryppä tulee? Arkkiviholliset. Kaisa ja... Ei, kun ne veljekset. Toukolan veljekset tulee paikalle. Mitä syntyy? Tappelu. Mylly, kyllä. Tammiston köystä tulee Jukolan veljestä avuksi ja näin he sitten pääsee pakenemaan paikalta. No niin.
Ja tämä, näiden niin kuin tapahtumien jälkeen niin sitten veleksi, se on vähän kääntynyt. Nyt pelätään niitä toukolaisia, koska okay. ne olikin saanut lihaa luiden ympärillä. Ne oli voittamassa näitä myllyjä. Ja. Nyt mietitään vaihtoehtoa, miten vältää vankilatuomio. Ja lopulta päätetään, että me liitytään sotaväkeen. Aha. Ja sillä tiellä he sitten tapaa nimismiehen, joka yllättää vakuuttaakin, että ei teitä uhkaa mikään rangaistus, että myös rovasti on niin kuin, ihan niin kuin leppynyt. Ja sitten Abo on vielä vähän epäilee, että hän menee vähän kylillä kysymässä, että onko todella näin. Ja varmistaa, että mitä siellä pojista oikein puhutaan siellä kaupungilla. Ja mitään kaunaa ei kukaan kanna, vaan päinvastoin toivotaan, että veljeksistä tulisi kunnon miehiä. Noniin. Ja nyt päätetään, että nyt me niin ihan oikeasti me ollaan saatu aika monta uutta elämää tässä. Yes. Onko kukaan oppinut lukea ei, kun nyt me päätetään, että nyt me opetellaan lukemaan. Ja Aapon idea on se, että Eero, sä lähdet nyt sinne jahtivoidin luo, sä opettelet lukemaan, ja sen jälkeen tuu tänne näin. Ja opetat meitä muita lukemaan. Ja sitten Aapo ehdottaa, Impivaaraa rakennetaan kunnon uudistalo ja siihen kuuluvat rakennukset. Että vielä kerran, pojat. Meillä on nyt pari mökkiä palannut. Vielä kerran, pojat. Ja näin sitten meillä olisi kaksi taloa tässä näin. Mut suostuu ehdotuksiin. Eero palaa opettamaan velille lukutaitoa. Hän ei kuitenkaan mallata olla niin kuin härnäämättä vähän näitä veleksiä. Saa selkäänsä. No. Ja Tiimolle ja Juhanille edelleen on vaikeaa lukea. Ei me oppipää. Okei. Okay. Sitten veljekset viljelee peltoja, talvi lähestyy, harjoittelee taas lukemista. Eeron jälkeen oppii lukemaan Lauri, sitten Aapo, Simon ja Tuomas. Lopulta myös Timppa oppii lukemaan. Ja sitten kun muut lähtee mehtälle, niin Juhani jää vielä opettelemaan Aapista. Selkeästi tässä on tämmöinen henkinen kasvu tapahtunut. Kyllä. Sen sijaan, että renkutellaan, mestästellään ja puhutaan Turun tytöistä, niin. Tiedätkö, ollaan otettu itseään niskasta nyt, kiinni. Nyt se on tapahtunut selvästi. Joo. No sitten tuossa mä skippaan ton, kun tuossa oli vähän tuommoista epäonnea niin kuin Viljan kanssa, että Halla vei sen useamman kerran. Joo. Syksyllä vedekset lähtee sitten rovastin luo, että osoittamaan, että osataan lukea. Lauri todetaan koko kylän parhaaksi lukijaksi ja rippikirkosta jokainen poika saa palkinnoksi minkä? Muija. Pokaalin. Muijan pokaalin, ei vaan nahkakantisen Uuden testamentin. Yes. Ja ahkeroivat pellolla ja hankkivat tallensa kaksi varsaa ja navettaa 10 nautaa. Ja rakennustyöt jatkuu, sinne tulee uusi sauna, uudet ikkunat pirttiin. Veljesten hyvä maine kasvaa kylässä. Aapo kuvailee, miten tärkeää talonpidolla on löytää hyvä vaimo. Ja lopussa lähdetään sitten kalastamaan ja juomaan. Mä olisin just sanonut, ette juo enää. Ja sitten lopulta sitten muutetaan vanhaan kotiin sinne Jukolaan. Kotiinpalu on hyvin tunteikas ja juhliin kutsutaan, tietsä, jokainen, joka tulee tiellä vastaan. Sieltä tulee myös nämä Rajamäen rykmentti, kenellä oli haastateltu Satmaa Onko Toukolan veljeksiä? Toukolan veljeksiä. Ei, tässä sanotaan näin, Apo lähtee Lukkarin kanssa kutsumaan Toukolan poikien juhlaan. Eli ilmeisesti kyllä. Kaikki on kutsuttu. Kaikki on kätelty, soviteltu siinä. Ja hei, nyt kuka saa daamin? Kuka Eero. Sen saa? Jukolan Männistön muori kertoo Juhanille, että heidän puolestaan Venla voi nyt tulla Juhanin vaimoksi. Ai, ja Juhani on ollut hämillään. Mä olisin toivonut, että Lauri olisi saanut sen, kun se on kuitenkin tuolla ollut niin kuin yrittänyt Juhani olla kunnolla. Mutta Juhani on tehnyt kaikista myös tässä loppuvaiheessa töitä, että se oppisi lukea. Mutta on myös Tapelo juonut viinaa ihan niin sikaa. Niin on kaikki. Eikä se oppinut lukemaan. Kun väki on koolla, lukkari pitää tunteekaan puheen, juodaan kahvia, olutta ja Viinaa. Tanssitaan Katrillia ja Polskaa Rajamäen. Mikon viulu säästyy. Ei hienosti tämä niinku ympyrä sulkeutuu. Mikko, jolle sanottiin Sakma Aestidis, tyhi perseis, niin lopulta tanssitaan hänen viulun säästyksellä ja juodaan viinaa. Kyllä, ja juhlat jatkuu aamuun asti. Ai et. Ja sitten tämä loppuu tämä 7 verestä siihen, kun kerrotaan, että kaikki saa oikeastaan daamin paitsi Simeoni, hän jää naimattomaksi. No, hän jää asuu Juhanin talo, mutta oikeastaan kaikki muut saa daamia, niin kun kirjahan loppuu siihen, että veljekset ja heidän perheet niin viettää yhteisen joulun. Onko oppi siis se, että boysit on boysseja, mutta kun ottaa itseään lopulta niskasta kiinni, vähän vähentää viinaa ja rintaa hakkaamista, niin kyllä se siitä lutviutuu. Ja tiedätkö, se mitä mun äiti mulle aina sanoo, kun mä oon sössinyt, niin Tuukka, asioilla on tapana järjestyä. Niin tässäkin me nähtiin. Tässä oli 8 kertaa meni kaikki reisille, ei opittu lukea, saunapalo kerran, 2, 3, 4 kertaa, turpaa, pellot turpaa, palo, turpaa. Otin alasti. Joo. Juotiin aika paljon viinaa, oltiin kiven päällä, myllyteltiin, unohdettiin, että meillä on aseet, ammuttiin niillä, sitten tuli rovasti sanoa, että nyt oikeasti maksatte tästä. Niin kaikki meni monta kertaa reisille, mutta loppui hyvin, kaikki hyvin. Just. Ihan mahtavaa. Fantastinen paketti. Täytyy sanoa, että tämä oli kyllä, tämä oli ilo. Nyt me tämä tiedetään, tämä tarina. Kenenkään ei tarvitse lukea sitä, just vaan tossa näin. Se tuli.
Seitsemän veljestä tarinan teille tarjosi Tuukka Ritokoski.